Tässä on nää ekat mutkat vähän semmoset tiukaoloset. Jaha. Jaha. Oi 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 oi, kun tullaan päälle. Mitä mitä? Miten? Ai ai ai. Tätä herkkua ihan ei mahdu viisautoon. Oho, tää tulikin mutka. Oi laita! Sinne jäi pari autoa. Mitä ihmettä siellä tapahtuu? Ei mulla enää. Mitä ja ihmettä siinä tapahtuu? Kaikki kuoli. Mie nautin sit mun johtoasemasta niin paljon, että mie en huomannut sit mutkaa, mikä sieltä tuli. Ja sit kaikki ajoi minuun päin. Hajosko kellä kaikilla autoa tässä? Tuo rataa hallussa, ei tainu mennä kuin tervajallu. Mulla on kans auto aima. Ei tää ihan romuksasti menny, mut tää nyt jotenkin tää liittyy. Se oli hyvä kisa. Johdit sä aika kauan. Tuli täällä joku ambulanssi mun ees.